puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Vakuutukset helposti verkosta. Pop-vakuutus.fi. Kaaran kuvaus- ja verkkiautona toimivaa Mazda CX-5 uudistui viime keväänä. Koeajoraportti löytyy Kaaran saitilta. Kaara kävi viime viikon lopulla hakemassa maahantuojalta järjestyksessä jo kolmannen erilaisen Mazda CX-5 ajoon. Vieressäni on Markku Riekkola, joka vastaa Mazda-toiminnasta Suomessa. Mazda-mallisto on tällä hetkellä, voisiko sanoa, historiallisen vahva. Mistä se tämmöinen johtuu? No ei, Mazda-autovalmistajana on luonnollisesti lähtenyt kilpaan mukaan täysillä ja meidän kuudennen sukupolven tuotteet on nyt saatu tämän vuoden aikana vihdoin viime lanseerattua. Tämä on ollut meille maahantuontiorganisaationa hyvinkin kiireinen vuosi. Ollaan tuotu 5 joko täysin uutta tai vahvasti uudistettua mallia markkinoille. Ja viimeisimpänä tämä meidän ikoni Roadsteri Mazda MX-5, joka tällä hetkellä kiertää juuri jälleenmyyjiä. Mahtava vuosi lanseerausten suhteen takana ja tulevaisuutta odotetaan tietysti vesikielellä, että miten tämä meidän laajentunut mallisto lähtee eteenpäin. Mitenkä MX-5 on otettu vastaan? No median puolelta suorastaan voisi sanoa, jos nyt käyttää semmoista vaatimatonta sanontaa kuin ylistävästi. Auto on juuri sellainen kuin tuommoisen hauskanpitoauton pitää ollakin. Asiakaspuolella, vaikka Suomi on luonnollisesti tämän meidän vuoden aikojen ja muiden suhteen haastava tämmöiselle autolle, niin meiltä löytyy todella innokas ja intohimoisesti MX-5 suhtautuva asiakaskunta ja Suomessa on erittäin aktiivinen Miata-klubi. Jälleenmyyjien showroomeissa, kun tämä auto nyt on kiertänyt, niin voin sanoa, että on ollut todella kiinnostava tuote myös asiakkaille. Jos ajatellaan tätä mallistoa laajemmin ja oikeastaan niin kuin yksityiskohtaisesti, niin minkälaisia highlightteja sieltä nostaisit esiin? No oikeastaan tietysti ehkä se isoin uutuus meille tänä vuonna, niin Euroopassa ja koko maailmassa eniten kasvava segmentti, pienten katumaastureiden segmentti, niin Mazda tarttu haasteeseen ja toi markkinoille täysin uuden mallin omaan portfolioonsa, eli Mazda CX-3. Ja autohan on äärettömän hyvän näköinen. Se on voittanut muiden Mazda-mallien mukana ja ohessa Red Dot-muotoilupalkintoa. Se on tehty juuri oikean korkuiseksi. Siinä maavaraa on saman verran tai jopa enemmän kuin isomman kokoluokan kilpailijoissa, mutta siitä huolimatta auton korkeus on Mazda käyttää nimitystä Sweet Spot, eli auto on juuri oikean korkuinen. Sinne on kiva mennä, sinne on helppo tulla ulos. Sieltä näkee hyvin ulos, mutta se ei ole niin korkea, että siinä menettäisi tuntuman tiehen. No mitenkä sitten niin kuin malliston laajentuminen, onko tulossa jotain mielenkiintoista lisää mallistoon? No joo, itse asiassa me ollaan just nyt lanseeraamassa tuosta meidän uudistuneesta Mazda 6 mallistosta niin tämmöinen erikoismalli kuin Mazda 6 Business Edition. Se tulee olemaan erittäin kattavalla ja jopa ylellisellä perusvarustelulla. Autossa on vapaasti hengittävä, suorituskykyinen ja taloudellinen bensiinimoottori, 2-litrainen, ja joka ainoassa Business Edition-mallissa on myös automaattivaihteisto vakiona, eli käytännössä se tulee sopimaan äärettömän hyvin sekä ihan yksityiselle kuluttajalle että myös yritysautojen puolelle. No nyt tässä on juuri käynnissä niin sanotusti luovutus, jolloin Kaara saa jo kolmannen peräkkäisen CX-5 koeajoon, ja CX-5 voi helposti tällä kokemuksella, kun nyt on yli vuoden ajanut autolla putkin, ensin nelivetoisella bensa-automaatilla, sen jälkeen sitten etuvetoisella bensa-manuaalilla, ja nyt tulee sitten manuaali-diiseli etuvetoisena. Vahvuudet on huippuajettavuus, urheilun ajettavuus, tietysti ulkonäkö ja sitten isot tilat, mutta mitenkä itse näet, että mitkä ne on ne CX-5 parhaimmat ominaisuudet? No kyllä, no eipä tuohon hirveän paljon näin niin kuin maahantuojan puolelta lisättävää muuta kuin tietysti se, että CX-5 on omassa kokoluokassaan nimenomaan ajajan auto.
Se on kaikissa näissä testeissä, mitä se on taas elinkaarensa aikana useamman voittanut, ja kaikissa koeajoissa ja muissa, niin se ajettavuus on ollut siinä autossa se ykkösasia. Monesti tämmöisissä katumaasturiluokan autoissa se ajettavuus hiukan kärsii sen korkeuden ja maavaran ja muun kanssa, mutta meidän tuotteessa, niin toki nämä on aina vaan puheita niin kauan aikaa, kunnes asiakas käy itse sen toteamassa, mutta sitä varten meillä on kattava jälleenmyyjä verkosto Suomessa ja esittelyautoja testattavana, että rohkeasti vaan kokeilemaan, että pitääkö Antin ja minun puheet paikkansa. Hyvä, näillä sanoilla sitten. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Vakuutukset helposti verkosta. Pop-vakuutus.fi.